syntyy se ilta. Siinä on nyt jo ihan älytön osuma! Oh my god, let's go, let's go! Ja keskelle! Onko se siinä? On! On se! Ei oo, ei oo! On! 15 tonnia! Let's go! Let's go! Maakana! Se on siinä! Let's go! Let's go! Let's go! Ja sieltä raakadepon päälle 16 tonni osuma, 7 tonni osuma siihen päälle. Ai, ai, ai. Ja sieltä te tulee, kun sitä vähiten odottaa. Sieltä se tulee, kun vähiten odottaa. Vielä voi tulla, vielä voi tulla, vielä voi tulla. Vihreät. Ja tuli. Ja se oli siinä. There you go. Olkaa hyvä, chatti. Olkaa hyvä. 15 tonnia. Olkaa hyvä. Tässä kun just ennen puhuttiin siitä, että ei kannata pyörittää 40 euron panoksella, ostan mentaalista bonaa, niin olkaa hyvä. 15 000 euroa siitä teille kaikille katsojille tässä vaiheessa. Otetaan pieni huikka. Как с фильма «Тачка», алтамда бар. Делись, MP3 плеер, сағыз фрутик. Пожижал жимс, танграмс, карасам тур, алдымдағыз. Вашей маме зять не нужен. Приглашу Денерку тебя на ужин. А так-то лен, просто конкретно тебе выкатил, как Элвис Пресли. Ууу, кипела, он парем, бигун хуккапе. Ei mennä rappusia junkalla. Vitosti enemmän katsojiin. On isompi depo. On isompi katsoja depo. On paremman näköinen. Ei oo läski. Hei, čo tam, kajdam vos? Oh fuck. No, kato, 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 kato. Nyt muuten maksaa, jätkät. Nyt muuten makselee. Nyt muuten makselee oikeesti. Nyt muuten makselee. Mitä helvettiä? Tuhatäks! Enemmän kuin tuhatäks! What the fuck? Mitä vittu 2 euron panoksella? Älä jaksa! Tai se oli siinä! Mitä helvettiä? 3500! Okei, en mä tajunnut, että se noin iso on! Yksi compound. Ja sit sanotaan, että tämähän on syöpää aiheuttava juttu. Tällä kontrolloidaan ihmisiä. Siis vedetään johtopäätöksiä ihan pelottavasti. Mä sanoin, että se tulee, ja se tuli. Mä sanoin, että se tulee tänään, ja se tuli. That's how you do it. That's how you fucking do it. Hyvää päivää. Ei hitto, se kusahti tää loppu. Nyt, yes! Ja nyt se, nyt, ja sieltä! What? Yo, let's fucking go! Just ennen kotiutusta! Se on siinä! Dark Unit! Se on kuule siinä! Mikä tää musiikki on? Miksi tässä on kun... Sieltä paukkuu! Just kun oli vittu! Just! Niin paskaa slotti on ollut! Ei tätä voi hiihtää, kun ei tässä ole mitään musiikkia! Oh! Let's go! Let's go! Ha!
voi olla todellista. Oh, mulla on niin... Oh my god! Toka kerta pelaa! Joo! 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 629x! 5 euron panos! Tohon, tohon! 1000x! Ei se jatku! Anna toi nyt! Anna! Ja sieltä! Let's go! 10 000! Näin! Yes! Älä anna paskan ottaa otetta susta! Onneksi mä ostin kokista. Ei voi olla todellista. Ja premiumit vitoseen! Ei, se 1000x tulee sieltä. Jesus Christ! Ja sieltä premiumia! Ja meillä on yksi pinni vielä jäljellä. Pam! Let's go! Ja sieltä! 2400 melkein 1000x. Kannatti tulla. Clip that shit. Oh my god. Väsyttää tää ilta, niin kasinot päätti maksaa jotain. Neljän euron panoksella. Mitä helvettiä? Tasan 10 000! Mitä? Tasan 10! You have won the 10,000 maximum amount for your bet of 4 euros! Mitä helvettiä? On. Käräytä. Tuleeko yhtäkään kakkosta? No, hyvä alku. Ai. Ja sieltä tulee! Ei voi olla totta! Kyllä on 1000x on siinä! Mikä määrä Wildia ruudussa! Tää on iso voitto! Holy shit! Flamebusters, mene vittuun tästä vitun maailmasta!
Holy fucking shit! Holy shit! Fimpen 5 euroa panoksella! Holy fucking hell! Holy shit! Ja bonushuntti toimii melkein täysruutu vaille ja Fimpen. Holy fucking shit! Maistuuhan se. Saataisko pieni maistuu sinne chattiin? Ah, mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Ei voi olla todellista! Kyllä! 23 tonnia! Vaihdaan koon päälle! Okei, chatti valitsi nelosen. Chatti valitsi nelosen. Voiko se olla 1000x? Ei voi olla todellista! Toisen kerran! Mitä vittua? Ei voi olla todellista! Ei voi olla todellista! Nyt tanssikaa siellä kotikatsomossa! Nyt tanssikaa! Toisen kerran! Mitä helvettiä? Miten helvetissä sanoo chatti? En tiedä, mutta demokratia valitsi numeron 4 ja se oli toisen kerran oikein. Fiiliin, kiitos. Kymppi menis päätyyn. Tosi nätti osuma, jos kymppi tulee sinne vaillita kymppi. Ei tullut, mutta se on. Se voi vielä tulla. Ykköseen, kun olisi mennyt, nyt anna se kymppi sinne. Joo, no nyt se tulee se kymppi sinne. No, se voi antaa nyt jonkun premiumin päätyyn, joka tapauksessa. Ja toka vika spinni. Ja viimeisellä maali. Vikalla maali! No niin, nyt napsahti muuten vitun iso voitto. Herra Jumala! Herra ja varjelkoon! Nyt on muuten jättivoitto. BOM! 7600 raaka depolla. 480, 20 euroa meni sieltä. Oi raaka. Altettiin. S tosu, mut kaikki muut meni huti. 2300 euroa siitä, niin let's go. Se oli ilmasta teille, hei pojat. Let's go, 7, 7, 8! Let's fucking go! S tosu! Se oli ilmanen bonus! Se oli ilmanen! Se oli spinnattu bonari. Mä spinnasin tää 15 euroa panoksella. Siitä! Tää oli spinniparus 12 tonnia! Ja sit vaan autospinnit päälle! Peli, anna nyt! Ei kun meillä on vielä freespinnit jäljellä, hetkinen! Ei tää loppunutkaan vielä! Mä luulen, että tätä loppuu jo tää peli. 50x on sulla aika iso. God! Kyllä! Snaippaa se 552 nyt! Ja sieltä 400x! Nyt lähetään! Vittu, snaippaa lisää nyt niitä! Snaippaa ne parhaimmat siitä! Snaippaa paras!
Snaippaa paras! Ei vittu, anna vielä yksi, anna please, anna yksi vielä, ei nyt se on siinä. Se on siinä nyt. Nyt yksi 400, yksi 500. Ja sieltä! Helppoa ja hauskaa! 2000x, let's go! Let's go! Vittu mikä on. Eka bonari! En mä pysty edes hiihtämään, ei tässä oo mitään hiihtomusiikkia. Holy shit! Tuleeko vielä? Ei tullu, tuli vielä. Tulee lisää, 10 tonni lisää. Tonni lisää, tonni lisää saldoa. Tonni lisää voittoa, tonni lisää voittoa. 1300 lisää voittoa. Ja vielä lisää, 2000 lisää, ja vielä! 2300 lisää, 2400, 2500, ja sitä, poikaan kotiin, let's go! Vihtoista viimein! Olisiko hiihdon paikka, pitkistä aikaa? Tää menee liian nopeasti! Let's go! Vittu 3 euroa panoksella! 7800 se... Oh my god! Aika hyvä toi. Voisi olla paremmatkin hauikset. Kyllä tästä paranee koko ajan. Mitä se olisi viesti? Tätä pänkyttää vaan omaa somestatusta, että saa jonkun hyvä palkkaisen paskaviran EU-sta. Paskaviran EU-sta. Pääministeriön jälkeen osaamista ei löydä mihinkään. Mitä täällä tapahtuu? Mä en edes nähnyt tota! Ei mulla... Ei mulla todellisesti joku sano, että tästä tulee iso base game. Ottakaa klippi. Ensimmäinen hiihto pitkään aikaa. Siis kuinka paljon sieltä tulee rahaa? Holy fuck! Saatiinko me just äsken 1000x? Saatiin just äsken 1000x. 2 euron panoksella. Onko tää älytö? No ei se kyllä ollut mikään älytö. Se olisi voinut olla aika paljon kovempi. No joo, Okei. Yhtäkkiä, kato, tuolla on linja. Okei. No joo, siis... Kyllähän tää nyt tälleenkin käy. Joo, okei. Kyllä se tälleenkin käy tää tietysti tää homma. Joo, okei. Joo, okei. Kyllä se... Näinkin se voitto voidaan ottaa, ei se silleen haittaa kyllä. Okei. Olisiko se nuuska huule? Joo, alright. Olispa pinkki. Pinkki. Ei sinne reunaan. Ei siellä kyllä...
Ota nyt joku siitä kesken. Oi, mitä? Olisiko vähän karkaa, joku kysy? Olisiko vähän karkaa tänään? Vittu, että tää on kyllä helppoa tää karkan pelaaminen. Tää on ihan rannen liikkeestä kiinni, että milloin se tulee. Saatana! Nyt se Morgan auki siellä kotikatsomosta. Fucking let's go! Just kun mä sanoin, että pitäis jotain osuakin täältä kassulta. No. Vittu, mitä outo peli. Come on. Tässä joo, hyvä. No, vielä se voi maksaa jotain. No niin. Okei. Kakkoseen, just näin. Ja mihin vielä? Just siihen. Oh my god, ja kakkoseen nytte. Nyt kakkoseen nytte. Ei tullu. Ja sieltä tulee vittu Raptoria vaan järkyttävä voitto. Kakkoseen, ja sieltä tulee. Ja vittu menee S-säkin vielä 3-4 asti. Ja 2500. Nyt vaan saatana, nyt vaan ykköseen. Ja viimeinen spinni, anna mennä vielä. Sanokaa sille teukalle.